Miten markkinoinnin tuloksia voidaan mitata euroissa? Katsotaanpa esimerkin kautta. Me tehtiin asiakastarina meidän verkkosivulle ja jaettiin se LinkedInissä. Joku kävijä klikkasi tätä LinkedIn-postausta, kävi lukemassa tämän asiakastarinan ja laittoi meille viestiä. Jokainen liidi meille tulee suoraan Salesforceen ja myynti näkee kaikki liidit. Yksi meidän myyjistä nappasi tästä liidistä kiinni, soitti asiakkaalle ja sopi tapaamisen. Myöhemmin tästä tapaamista tuli meille kauppa. Ja kaikki tämä tapahtui tunnin sisällä. Koko tämä putki on nähtävissä meidän Salesforceissa. Liidistä lähtien myyntimahdollisuuteen ja klousattuun kauppaan saakka. Eli jos haluat mitata markkinoinnin tuloksellisuutta, varmista se, että myynti ja markkinointi toimii samalla alustalla ja liidiputki näkyy alusta loppuun saakka. Kun sä pystyt todentamaan tämmöisen polun, silloin sä oot jo pitkällä. Sä tiedät aidosti, mitkä kampanjat, artikkelit, tapahtumat, mitkä johtaa asiakkaiden yhteydenottoon, tapaamiseen, myyntimahdollisuuteen ja kauppoihin. Meillä Seilillä viime vuoden kaupoista yli 800 tonnia tuli markkinoinnin liidien ansiosta. Ja me pystytään todentamaan se meidän Salesforcen avulla.